Ootko valmis? Olipa kerran. Taru. Säästöjen hoitajasta. Tämä tapaus ei ollut helpoimmasta päästä. Taru, säästöjen hoitaja, sai kutsun Markulta. Hänen äitinsä oli nukkunut pois pari kuukautta sitten, ja nyt ongelmia tuotti perintöasiat ja puuttuva testamentti. Ilman testamenttia Markku joutuisi maksamaan valtavia summia perintöveroja, mikä voisi pakottaa hänet myymään äidin tärkeän taulukokoelman. Ei sitä vaan löydy. Eikä ihme, tää on niin tätä. Ootko varma, että se testamentti on edes tehty? No, en kyllä. Sori, tää on jo vähän noloa. Anteeksi. Ei meillä koskaan puhuttu rahasta. Ehkä sitä oli, ehkä ei. Näihin kyllä oli varaa. Äidin elämän tehtävä. Tarusta tuntui, että kaikki keinot olivat käytetyt. Ainakin melkein. Ootko valmis? Taru, säästöjen hoitaja, ei yleensä turvautunut näin poikkeuksellisiin keinoihin, mutta asiakkaan vuoksi hän oli valmis kääntämään joka kiven. Martta, kuuletko? Äiti? Markku, miten ihana kuulla sinun ääntäsi. Mitä äidin rakkaille mussukoille kuuluu? Sun ääni kuulostaa vähän, mut mulle kuuluu ihan hyvää. Tarkoitin tietysti rakkaita taulujani. Olethan pitänyt niistä hyvää huolta. Joo, äiti, mutta meillä olisi sulta kysyttävää. Ei löydetä sun testamenttia, ja jos me ei voida toimittaa verottajalle todistusta, niin mä saatan joutua myymään. Myydä? Minun aarteeni! Martta, se testamentti on todella tärkeä. Olisitte nyt katsoneet Fredden takaa. Tarkennatko? Pitääkö rautalangasta vääntää? Ja nyt, pelasta tauluni, tai muuten... Hyvä, kun testamentti löytyi, niin saadaan perinnönjako tehtyä perintövero tehokkaasti ja lastenlapsille omaisuutta perintöverosta vapaasti. Hajauttamisen takia Markukin sai pienemmät perintöverot maksettavaksi. Loppu hyvin, kaikki hyvin, vai mitä? No tällä kertaa. Ikävistä asioista, kuten perinnönjaosta, kannattaa läheisten kanssa puhua hyvissä ajoin. Ikävimmän sattuessa omaisten talouden turvaaminen kannattaa. No se tietysti, mutta nyt... Rahasta puhuminen ei saa olla mikään tapu. Siis sehän synnyttää vain... Loppuu.